No niin, terve. Tuloa tänne videolle Oskarin kanssa. Testataan näitä Prime-juomia. Mitä Oskari ootat? Kumpi on sun mielestä, mitä veikkaat, kumpi on parempi? Punainen. Punainen. Kumpaa tässä ekana? Vihreät. Tässä on vihreä. No niin, avataan. Ensimmäisenä haju, haista. Millä haista? Porkalle. Purkalle. Niin, ehkä vähän haiseekin purkalle. Kumpi maistaa ensin? Maistako mä? Joo. Maista sä. Mielenkiintoinen. Noniin. Mun mielestä Ei tapuu. ei oo happoja. Maistuu ihan tolle Spriteille, hapottomalle Spriteille, eikä maista. Minkä arvosana on 1–5? Mä annan 3. 5/5. 5/5. Vaikka ei oo happoja. Joo, oikein. Sitten punainen. Otetaan ensin hajuvesta. Oho! Tuo haisee aika pahaa. Haista. Vai haiseekin sun mielestä hyvältä? No tuoltakin tekärälle manselalle. Niin, vähän mansikka tulee kyllä mieleen. Minkäs väristä? Punaista. Mutta testäänkö mä taas ekaan? Joo. Eikö nyt on punainen Prime? Kokeilla. Tää maistuu jotenkin tutulle. Eikö maista? Tosi esanssinen. Jaa, se oli kaikki. Mun mielestä tuo vihreä oli parempi. Mitä sä sanot? Vihreä. Minkä arvon sä annat tälle punaiselle? Tässä. Mä annan 2. Mä annan 1/5. 3/5. 3/5. Eli vihreä oli 5/5 ja punainen oli 3/5. Mä annan vihreälle 3/5 ja punaiselle 2/5. Vihreä oli parempi. Mutta kiitos, kannattaa ostaa vihreätä, jos ostaa jotakin. Mutta punainen on mun mielestä parempi kuin Ai mikä on parempaa? valkoinen. Valkoinen. Me emme ole maistettu edes sitä, me ei saatu sitä. Mistä me se tiedät? No joo, niin sanoo, että se voisi olla parempi. Mutta kiitos. Sano kamerana hei. Hei. Nähdään ensi videossa, eikö niin? Siitä vielä pullo.